No niin, joo, morjesta kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tullaan ränkkäämään kaikki EAFC 24 promot koko aikana tulleet. Ja mä veikkaan, että nyt loppuu nämä kaikki promot, joten tää on nyt hyvä. Katsotaan, mikä on paras. Ja tänään meidän ranking listauksessa nämä listaukset tai nämä, mitkä onkaan, niin paras, todella hyvä, ihan jees, ihan ok, huono, tylsä ja suoraan roskiin. Tosiaan täällä on aika monta promoa, mä en nyt, kuten näette, täällä ei nyt oo, tässä on ihan, mä en tiedä miksi tässä on näin monta totsia, mä en tiedä, että tässä on joku bugannut, mutta kuitenkin, niin lähdetään suoraan liikkeelle, tää ei ole missään aikajärjestyksessä, vaan nää on vaan laitettu tänne. Okei, lähdetään suoraan itse asiassa tosi hyvältä liikkeelle, nimittäin Team of the Year. Team of the Year, se on aina hyvä. Mä voin luvata, sanoa sen, että mä en hirveästi sinä aikana pelannut. Mutta se ei johtunut, tai siis kyllä mä niin aika paljon pelasin, mutta en nyt ihan niin paljon, mutta aika paljon. Ja mä oikein tykkäsin tästä, totit on aina todella kovia. Mä pistän sen parhaimmaksi. Kovat kortit. Tänä vuonna oli kyllä vähän huonompi kuin totta johonakin vuonna, mutta silti ihan jees. Mä en tiedä, miksi tullut oikeastaan muuta totsia, mutta kuitenkin ihan jees, Team of the Year. Jotain parannuksia joo, olisi voinut olla, mutta muuten oikein tykkäsin. Pistän tuonne parhaammaksi suoraan. Ja sitten Team of the Year. Iconit siellä, tämä ei ehkä ollut niin hyvä kuin viime vuonna. Mä en tiedä miksi, mutta viime vuonna oli jotenkin tosi kovia kortteja. Ronaldinho, Rudhulit, siellä oli vaan joku, olihan sekin kovia kortteja, mutta jotenkin mä en tykännyt tästä niin paljon. Mä pistän sen todella hyvä. Se on kuitenkin todella hyvä, mutta ei ehkä niin hyvä kuin viime vuonna ainakin. Viime vuonna nämä tosi kovat. Mutta tänä vuonna ehkä, ei ehkä niin hyvä, ehkä, mutta kuitenkin pistän sinne. Ja toti nominee, tääkin on, tää ehkä menee niinku vielä alemmaksi, että niinku näistä kolmesta niin ehdottomasti huonoin niinku totien aikaa, niin on toi toti nominee, se ei hirveästi kiinnosta. Ei hirveästi kiinnosta tuo. Okei, sit seuraava, UCL Hero. UCL Herot, silloin kun tää sai sen promopaketin, tai siis sen käreentiin UCL Heron, niin ihan jees. Sain ilmoitteeksi, se oli ennakkotilannut, ihan jees mä ehkä sanoisin, tai no ehkä jopa ihan ok, ei tää ollut ehkä niin hyvä oikeesti. Ne ei hirveen kauaa kestänyt, niinku ne ei ollut kauhean hyviä hirveen pitkään, eikä siellä hirveesti ollutkaan mitään hyviä, joten mä pistän sen ihan ok, vai pitäisikö pistää vaan huonoa? Ehkä mä en ihan huonoa pistä, mutta ihan ok. Tää on mennyt vielä tälle aika järjestyksessä, että toti paras oli ylhäämpänä sitä. Niin meni vaan järjestyksessä, mutta mä veikkaan, että seuraava ei tuu. Nimittäin UCL Road to the Knockouts. Mä ihan tykkäsin tästä, siellä oli hyviä kortteja. Mä pistän sen tuonne ihan jees-kategoriaan, se oli ihan jees. Ei aika mitään sanomaton, mutta kuitenkin ihan jees. Ei ollut missään tapauksessa huono mun mielestä, joten ihan jees kuitenkin. Se on sinne hyvä, kyllä. Sitten UCL Team of the Tournament, onks tää? Tässä on näkään silleen, ei laitettu niinku aikajärjestyksessä, vaan tässä on laitettu niinku kategorioittain, eli just UCL, äsken oli totyt, joten joo. UCL Team of the Tournament, ihan ok, ihan ok. Ei mikään erikoinen, mutta ihan ok, pistetään se sinne. Tosiaan tässä on aika monta, niin pidetään semmonen hyvä tatsi päällä, että se ei mene ihan miljoonaa vuotta. Ja UCL Road to the Finals, mä aina tykkään tästä jostain syystä. Mä pistän sen tonne todella hyvään, mä tykkään siitä. Oli hyviä kortteja, mutta tykkäsin todellakin. Tykkään noista Road to the Finaleista, en tiedä miksi, mutta tykkään silti. Ja UCL, Eurooppa-liiga, Road to the Knockouts. Näissä on aina pienempi haippi kuin noissa UCL-versioissa, joten mä pistän sen tän niinku ok, ihan ok. Team of the Tournament mä pistän ehkä huonoon, koska jotenkin näissä ei ole niin iso haippi. Mä pitää myös miettiä tosiaan silleen niinku, kuinka hyviä ne oli, mitä sen tuli. Ja sitten pitää miettiä, mitä kortteja siellä oli ja miten hyvin ne kesti niinku aikaa silleen, jos ymmärrätte. Niin Team of the Tournament mun mielestä on aika boring. Mutta ei kuitenkaan mene ihan tohon, mutta huono kuitenkin. Ja Road to the Finals, ihan jees. Se menee oikeastaan samaan kategoriaan kuin toi normi Road to the Finals. Siellä oli kovia kortteja ja ne oli vähän halvempia ja niin edes poispäin. Niin mä sanoisin, että todella hyvään menee kummiskin, mutta noin muut ei hirveästi kiinnosta. Ja okei, okay, joo. Conference League.
se on kaikista se tylsin. Ei siellä ole hyviä kortteja plus aika tylsä. Mä pistän jopa kaikki tonne. Niin kuin, ehkä mä pistän kuitenkin Road to Finalsit on ihan ok sen, mutta noin molemmat, Team of the Tournament sekä Road to the Knockout. Ei ihan, onks tää, no ehkä mä pistän niitä kuitenkin tälleen. Joo, mä pistän tolleen, että Road to the Finals ja Road to the Knockout menee molemmat tohon ihan ok sen, mutta Team of the Tournament menee tohon huonoon. Joo, tähän tällä. Tää on ihan jees. Totta, joo, no. Kaikista tylsiin on kuitenkin toi niinku Conference League. Se on, niinku, se on oikeasti tylsi. Siellä on huonoja kortteja, eikä siellä mitään erikoisia liikoikaa tai niinku joukkueet on kuitenkaan, te linkitkin on huonoja. Mut ko, kuitenkin toi menee tonne. Sitten seuraavaksi Centurion. Centurion. Mitäs tänne tuli? Ainakin Rashfordin mä muistan. Sitten täältä tuli just noi ikonit, mutta tulee kohta läpi, voidaan katsoa, mutta tota, mä tykkäsin tästä ihan jees. Oliko tämä ensimmäinen, missä tota, ihan hyviä kortteja kyllä. Kestikö aikaa hirveästi, en tiedä. Pistää ihan jees kategoriaan. Ei mikään niinku ihan missään tapauksessa niinku hyvä, mutta tota, ihan silleen kuitenkin menettelee ja ihan jees. Se on siinä. Ei mitään niinku hirveän iso haipattavaa. Mutta Centurion ikon, mä tykkäsin tästä jostain syystä, mä pistän todella hyvään. Ainakin muistaakseni näitä Centurion ikoneita sai aika helposti. Mä ainakin muistan, että mä sain tota, muutaman kerran Gattuson, ja sitten mä sain muutama muutkin. Niin näissä on se, oli ihan kiva, että näitä niinku sai aika helpolla. Mä tykkään siitä, että ikoneet saa vähän helpommalla. Ei niinku niitä ihan ne parhaimpia helpolla, mutta siis niitä vähän niinku huonompia, että niistä saa vähän haipin arvoa. Ja niitä oli myös ihan hyviä kortteja. Ne ei ehkä hirveän niinku kauan kestänyt ne, ennen kuin niistä tuli huonoja, ehkä kuukauden kaksi, mutta ne huonoimmat siis, mutta kuitenkin, mä pistän tonne todella hyvään, että se oli tosi hauska promo. Ja se on myös se, että mä muistan, silloin muistaakseni pelasin kaikista eniten. Mut joo, mä pistän sinne. Nike Mad Ready, tää oli ensimmäinen promo, tää tuli niinku sen ekan viikon aikana, kun oli ennakkotilannut, ja tää oli ihan surkea, siis kun ne kortit ei muistaakseni ollut edes eri, niinku yhtään, ei ollut vaikka yhden niin kuin statsin parempia, niin se ei ollut mitään parempaa. Noi samat kortit. Tää oli oikeesti suoraan roskiin. Tää oli oikeesti siis... Ei niin kuin mitään muuta sanottavaa kuin pelkkää huonoa. Siis ei ollut mitään erikoista. Se oli aivan siis surkee. Ei ollut edes mitään pientä. Siitä on hirveä haippi tehty, että ahaa. Jotka ennakkotilaa, niin saa jonkun oman promon, mutta se promo oli ihan surkee. Joten tota, toi oli ihan huono. En tykännyt yhtään. Se menee suoraan roski. Trailblazers, tästä mä ihan tykkäsin. Ei semmoista hirveän kummosempaa. Tää oli muistaakseni, onko se nyt ensimmäinen toka promo periaatteessa vai? Kai, onks tää? Tai no, ehkä en oo varma. Pistetään se tonne, tota, on se vähän huono. Ei se nyt mikään erikoinen oo. Pistetään sen tonne ihan ok sen kuitenkin. Pitää muistaa, mihin kohtaan se, niin kuin, mihin aikaan se meni. Tuli ihan alkuun muistaakseni. Eikö toi Trailblazers on ihan niin kuin ensimmäisiä promoja tässä FIFassa? Mun mielestä joo. Mut joo. Sitten Triple Threat. Triple Threat. Näitä kortteja mä en ikinä käyttänyt. Mä en hirveästi muista, mitä siellä oli. Mä muistan vaan jostain syystä Karvajalin, ja se on oikeastaan ainoa, kenen mä muistan. Se ehkä kertookin jotain, että niitä ei hirveästi näkynyt, joka ehkä kertoo sen, että niitä kortteja olkaan hyviä. Ja sit siellä ei tullut mitään sen erikoisimpia objektiveita tai SBC:itä, mitkä olisi ollut hirveän legendaarisia. Joten mä pistän sen huonoon. Aika huono, joo. Se menee sinne. Aika, joo, mä sanoisin näin. Sitten Triple Threat Hero kuitenkin. Se on ehdottomasti parempi kuin toi normi Triple Threat. Tänne tuli ainakin tota, pari kovaa koirittia ainakin tota Chinola, mutta tota, mä pistän sen jopa ihan jees kategoriaan. Menee ton Centurion kanssa ihan hyvin. Ja tota, se oli oikein hyvä promo. Tota, eikä siinä mitään muuta. Se oli oikeasti tosi silleen niin kuin jees promo, tai siis herot. Herot oli hyviä, ja niitä pystyikin käyttämään oikeasti aika kauankin. Joten tykkäsin siitä ehdottomasti. Se oli paljon parempi kuin toi normi Triple Threat. Ja sit oli tää, josta, jonka aikana mä en hirveästi edes muista, mikä tää oli. Mä en oikeasti muista. Tossa edes näy, että se oli joku liitty siihen johonkin turnaukseen kai. Mä pistän sen niin huonoon. Tai jopa tylsää. Mä pistän sen tylsää jo. Se on ihan hyvä, että koska mä en muista sit mitään, niin se on ehkä
tylsä kategoriaan kuuluva. Joo, okei. Okay. Sitten seuraava. Onko se Thunderstruck? Sieltä tuli ihan kovia kortteja, ainakin mitä mä muistan, niin oli Vinicius Junior, olisiko ollut Neymarki. Sitten oli Ansu Fati, ne mä ainakin muistan. Ja tästä mä oikein tykkäsin. Korttidesignikin oli ihan jees. Pakko sanoa muuten, voidaan ihan läpällä sanoa jossain kohtaa, mikä on mun lemppari niin kuin designi näistä kaikesta. Koska tänä vuonna yksi on ollut hyvä, ja nimittäin korttidesignit on ollut tosi jees. Siis todella hienot, ne on ollut niin kuin liikkuvia animaatioita, varsinkin tuossa Thunderstruckissa oli semmosia salamointia ja muuta. Niin oikein jees. Ja siis ei pelkästään se designi, vaan myöskin promona oikein kova. Tääkin oli aika silleen tai silleen niin kuin alussa, ei ihan alussa, mutta kai, jos mä muistan oikein. Saatan muistaa myös ihan väärin. Tietenkin sieltä tuli kaikkia Viniciusta ja näitä, niin mä voin katsoa vaikka niin kuin alussa, mutta kuitenkin aika alussa ehkä. No joo, kuitenkin. Kuitenkin. Thunderstruck ikona. Tästä mä tykkäsin enemmän kuin noista niin kuin Thunderstruckista. Ja mä pistän sen tonne todella hyvään. Sieltä ainakin tuli muistaakseni Ronaldinho ja muitakin, mutta Ronaldinho mä muistan parhaiten. Ehdottomasti todella hyvä. Ehdottomasti todella hyvä. Sieltä tuli kovia kortteja. Tykkäsin Thunderstruckista, niin tykkään myös Thunderstruck-ikoneista vähän jopa enemmänkin. Joo, kyllä. Se menee sinne oikein mukavasti. Okei, sitten on Radioactive. Tästä muistan pari korttia, mutta Messin ainakin. Tässä oli se, että niin kuin se aika perusuttu, että niin kuin kaikilla maaleilla niin kuin kemistri parani kaikilla, niin kuin, jos se oli jostain tietystä maasta, niin paransi. Mä en ihan muista tarkkaan. Ihan ok. Ei mitään kauhean kummosta, ei ollut mitään sellaista hypin arvosta taaskaan korttia. Ihan ok, sanotaan näin. Ei niin kuin, aika mitään sanomaton, mutta ei kuitenkaan huono missään tapauksessa. Että ihan ok sen kuuluu. Onko tämä Dynasties? Aika silleen boring. Mä pistän sen tuonne huonoon. Koska en tiedä. Vähän silleen en tiedä. Vähän semmonen musta lintu huono. Mä pistän sen tuonne huonoon. Se ei oikein mee. Ei oikein mee. Näin mä sanoisin. Dynasties ikoni on hieman parempi. Mä en tykkään noista niinku ikonversioista. Niin pistän sen tuonne ihan ok kategoriaan. Joo, Dynasties ikonit menee sinne ja sitten Dynasties menee tuonne huonoon. En muista mitään noista. Ja sille on varmaan ihan hyvä syy. Tänä vuonna Winter Wildcardsit ei ollut niin hyviä. Mä muistan, että silloin kun Winter Wildcardsit ensimmäisen kerran tuli, niin nehän oli ihan hemmetin kovia. Tuli kaiken näköisiä ensimmäistä kertaa jotain innovoivaa. Ja mutta tänä vuonna ne ei ollut niin hyviä. Mä pistän sen ihan OK:seen. Mutta jälleen kerran, niin kuin mä sanoinkin, niin mä tykkään mennä näistä ikonjutuista, niin Winter Wildcards ikonit, siellä oli ihan hauskoja pelejä ainakin, mikä mä muistan, ja sit siellä oli muitakin, mutta ne ei ehkä ollut niin hyviä kummiskaan, mutta oli hauskoja, joten pistetään tonne ihan jees. Kategoriaan, joo, just näin, tää on hyvä. Fire versus Ice. Fire versus Ice, tää on mun mielestä todella tylsä. Mä pistän sen oikeesti vaan tylsään. Tää on ollut pari... Onks se ainakin vielä vuonna muistakseni tuli tämmönen... Tuli muuta kuin tää mun... Ihan asiasta muuhun. Tää mun... tuoli... Narisee ihan hemmetistä. Tää on ihan tosi rikkinen. Niin sori siitä se kuuluu. Mut kuitenkin... Niin tää oli ollut vielä vuonna tää Fire versus Ice. Kai. Muistakseni. Niin yhtä tylsä tänä vuonna myös. Se menee tää tylsää. Ei mitään erikoista. Future Stars, silloin muistaakseni tuli jotain kaikennäköisiä tommosia juttuja, niinku mielenkiintoisia pommeleita, niitä niinku semmosia, että jos tietyllä pelaajalla, niin sai paremman kortin. Se on todella hyvä. Se on oikein hauska. Ja sitten Future Stars ikonit, näistä mä tykkäsin. Mä voisin jopa pistää jopa paras kategoriaan. Siellä oli tosi kovia, hyviä kortteja. Siinä oli myös se hauskaa, että jos siinä nyt oli vaikka joku Maldinin nuori kortti, niin itse asiassa se oli niinku... Vähän niinku samat pelityylit ja muut, et se oli tosi hauskasti tehty. Mä voin oikeastaan pistää parhaimmaksi. Ehkä parhaimmat niin kun, ikonit ja hauskimmat ikonit. Silleen. Niin mä pistän tuonne Future Stars ikonit tuonne parhaimpaan. Mä veikkaan, että parhaimpaan mahtuu vielä yksi. Ja sit se on siinä. Fantasy kortit. Siellä oli ihan hauskoja kortteja, mut ei millään tavalla kauhean kummonen. Mä pistän sen tonne
ihan jees kategoriaan, sekä myöskin fantasy-herot. Siellä ei ollut mitään. No itse mä yleensä tää jatkuu tää sama teema, että mä pistän aina ton niin kun joko heron tai ikonin vähän korkeammalle kuin sen normipromon, koska mä vaan tykkään niistä. Ei nekään nyt hirveän erikoisia ollut, mutta silloin kun ne tuli, niin ne oli tosi kovia. Joo, ne menee sinne. Food Birthday. Food Birthday. Ihan semi hyvä. Mä pistän sen ihan ok kategoriaan. Joo, pistetään se ihan, tai ihan jees kategoriaan siis. Ja jälleen kerran Future Stars ikonit. Itse tällä kertaa mä pistän vaan samaan, koska ne ei ollut niin semmoisia kummosia ja ei nostanut mitään semmoista hirveän erikoista mieltä ainakaan mulle, joten pistetään se tonne ihan jees kohta. Okei, sitten seuraava. Tässä on mennyt jo 15 minuuttia, mutta kuitenkin Golazzo Herot. Tää aika oli tosiaan se, kun tuli Golazzo Hero ja Golazzo Ikonit. Herot oli, ne jotkut tuli tosi paljon saatavilla, josta mä tykkäsin, kuten mä sanoinkin, mutta ne kortit itsessään ne ei ollut hirveän erikoisia. Jos ne olisi ollut huonosti saatavilla vielä, niin se olisi mennyt huonoon, mutta nyt kun se on ihan ok saatavilla, niin pistän se ihan ok sen. Mutta kumminkin, täällä oli ihan kovia kortteja, ainakin mä muistan, mä sain sen Drogban, joka oli ihan jees. Mä pistän sen tonne ihan jees-kategoriaan myöskin. Joten se menee sinne. Joo. Golazzo-ikonit on huomattavasti, niin kuin, muutenkin ikonilla on isompi arvo kuin heroilla, ehdottomasti. Heroilla ei ikinä hirveän erikoista haippia. Okei, ja sitten tulee jälleen kerran Tots. Tässä muuten lukee, mä huomasin, että tuossa lukee niin kuin Prem Tots. Mutta mä en oo, vai pitäisikö oikeasti? Kai me tehdään silleen, mitä tässä on laittu. Mä taisin, että tässähän lukee, että esim. Prem Tots. Niin kai me ränkätään sitten niin kuin jokainen promo, jokainen totsi. Kuten huomatte, se ei varmaan näy tuossa, mutta tuossa on piirretty paintillä. Prem Tots. Prem Totsit. Voidaan ränkätä oikeasti näin. Totsilla muutenkin on ylipäätään kova maine mun kirjoissa. Prem Totsit on yleensäkin ollut ihan kovia. Pitäisi se tuonut olla hyvä. Todella hyvään. Mikä tässä? Mä en oikeasti, kun nää on tehty jollakin hemmetin paintillä. Mä en sen itse tätä tehnyt. Tää ei ole mun. Joten mä en tiedä. Okei. Katsotaan sitten vaikka Serie A. Tässä on nämä parhaimmat totsit näkyy tässä. Serie A. Mä tykkäsin tästä. Oikeastaan mä teen tälleen. Mä pistän Prem Totsit tonne ja Serie A tonne vähän korkeammalla. Mä tykkäsin enemmän Serie A totseista kuin Prem Totseista. Joo. Prem Totsit, niillä on aina kova haippi, mutta ne ei ikinä saavuta sitä haipin arvoa. Joten mä pistän sen tuonne ihan jees-kategoriaan ja Serie A totsit todella hyvää. Sitten otetaan vaikka Bundesliga, ja mä muistan, että tää taisi olla se, mä pelon kahdessa FUT Championsissa, ja tää oli toinen. Oliko? Oli mun mielestä. Mä sanoisin. Kuitenkin ne kortit oli tosi kovia, mä pistän tuonne Prem Totsien kanssa samaan kategoriaan, eli tuonne ihan jees kategoriaan. Sitten League One, eli Ranska Liga, Totsit, ihan jees myöskin, joo. Tässä vähän huonosti kyllä näkyy nää Laliga-totsit. No Laliga-totsit menee ne menee korkealle. Mä tykkään Laliga-totseista. Siellä oli kovia kortteja. Pistä tonne todella hyvään kategoriaan ehdottomasti. Se on ehdottomasti parempi kuin Prem Tots, Bundesliga-tots tai Ranska-liiga-tots. Mut mä en oikeastaan tiedä mikä tämä on. Tässä lukee joku Miebd, mut mä en tiedä mitä tässä lukee. Niin etkö mikä tässä on jäljellä? Serie A, La Liga, Prem. Eihän tässä ainakaan top 5 liigoissa ei ole mitään. Nää voi olla semmosia sivuliigoja, mutta kuitenkin Ultimate Tots. Tää mä ainakin näen, että tässä lukee Ultimate Tots. Ja Ultimate Totsit on paras. Paras Totsi promo. Ja ylipäätään siis Totsit on aina kovia, mutta nyt kun oli näköjään laitettu silleen tosi kaikki parhaimmat Totsit omiksi promoiksi, niin pistetään Ultimate Totsi parhaammaksi, noin vähän huonommaksi. Mutta näitä kahta mä en huomaa, mitä tässä lukee. Tää on huonosti kropattu, plus tuossa toi peintiä kirjoitettu teksti ei oikein ole mitään selvää. Joten mä sanoisin, että Ultimate Totsi on kuitenkin paras Totsi näistä. Paras Totseista. Sitten Eurojen Team of the Tournament kortti. Todella kovia kortteja. Mä pistän tuonne todella hyvää. Tietenkin tässä on myös se, että recency bias, eli niin kuin mikä on ollut lähimpänä, hyvin lähellä toi eurot oli, niin mä kuitenkin pistän todella hyvää
hauskoja loppukerran promoja. Ja Copa Americaa Timothy Jormet on myöskin kova. Oh, minne se katosi? Se katosi jonnekin. Mä pistin ton, ei mene suoraan roskiin, vaan se menee Euro Tiivotte Tournamentin kanssa samaan kategoriaan, ehdottomasti. Mikä tämä on? Onks tää... tää on Eurojen BTG, eli Path to Glory. Mä tykkään Path to Glorysta. Mahtuisko parhaaseen vielä yksi? Mahtuisko vielä yksi parhaaseen? Ei se mahu. Pistetään todella hyvä. Oikein hauska promo. Tykkään BTG. Se on vähän semmoista gambläämistä, että ostatko pelaajan vaikka jonkun vaikka Pedrin ja venaat, että se paranee. Jos se paranee, niin sitten se tippuu. Tai jos se voita pelejä, niin sitten piu, tippuu ala. Mutta mä tykkään PTG-korteista. Pistetään tonne todella hyvään. Onks tää nyt Copa America, Make Your Mark? Mä en oikein tykännyt tästä Make Your Markista. Pistetään ihan jees. Mä en tiedä, miksi mä en tykännyt, mutta mä pistän sen tonne. Copa America, Path to Glory. Siellä oli kovia kortteja, niin kun jälkikäteen tuli, kun jotkut vaikka Argentiina voitti, niin sai todella kovat kortit, ainakin toi, mikä tää nyt on, oliko se mä en muista mikä kortti se on, mutta kuitenkin kun Argentiina on kesken, että mikä saa yhtään päähän sitä, mutta kuitenkin, niin se sai ainakin 99 kortin, niin, joka vaikutti tosi kovat kortilta, niin mä pistän sen tuonne todella hyvään, ehdottomasti, joo. Greatest Hero, tää on oikeesti, tää on niinku nukkumisfestivaali, ei kiinnosta, tää menee oikeesti tylsää. Jotenkin, joo, mä sanoisin, että Hero menee tylsään, aika boring. Joo. Onks tää nyt Eurojen Make Your Mark, kyllä, niin on tää parempi kuin Copa American, mutta ei se kyllä tonne mene, menee tonne ihan jees-kategoriaan myös. On se vähän parempi kuin toi Copa America, mutta ei mene todella hyvään. Vai pitäisikö jopa pistää tälle? Joo, tää kuulostaa järkevältä. Et Copa America Make Your Mark menee ihan okseen, ja Eurojen Make Your Mark menee pikkusen God Game-malle. Greatest ikoni, eli Greatest of the Game, menee mun mielestä todella hyvää. Mä tykkäsin tästä, siellä oli kovia kortteja, kaiken näköistä, niin mä pistän tuonne todella hyvään kategoriaan, kyllä. Okei, sit seuraava, Footies Hero. No, Footies on tosiaan vasta alkanut tässä viikon, tai vähän alle viikonkin. Ees kauaa, niin vähän vaikea sanoa, mutta tähän mennessä herot on yleensä nukkumisfestivaaleja, mä pistän sen kuitenkin, pistän se ihan ok se. Hyviä futisseja on ollut, mä pistän sen todella hyvään. Tosiaan tässä on vasta mennyt se pari päivää, mutta mä kuitenkin pistän sen tonne. Ja sitten vielä viimeinen, eli futisikoni, siellä mä oon nähnyt kovia kortteja, tykkään, joten pistän sen todella hyvään. Ja nämä kaksi totsia, mikä täällä on, niin mulle mitään haju, mitä siellä lukee, joten ne nyt jää unholaan. Mut joo, siinä on mun EAFC 24 promojen tierlisti. Kommentoikaa alas, että mitä te muuttaisitte tästä tierlististä, kuka teidän mielestä, tai mikä teidän mielestä näistä promoista on kaikkien parhain, ja mikä on teidän mielestä se kaikista huono, mikä kuuluisi tuonne suoraan roskiin. Kommentoikaa tosiaan alas, ja mikä tässä meni piloille. Kommentoikaa myöskin se alas. Ja tämmöisiä videoita on varmaan tuossa lisää, ehkä tierlist-videoita, mutta jotain tämän tyyppisiä, ehkä jotain reagointivideoita tai jotain jalkapalloon liittyvää kumminkin on tulossa. Ja on myöskin tulossa ihan EFC-videoita. Joten päivärytmi jatkuu vielä. Mä lupaan, että 2 viikkoa mä tulen tekemään joka päivä videon. Mutta joo, kuitenkin mä lopettelen tosiaan tämän videon tähän, että hei, kiitoksia, kun katsoit tämän videon. Muistakaa tosiaan kommentoikaa alas, mitä mietit tästä tierlisteestä. Ja teidän lempipromo, kommentoikaa alas. Ja eikä se mitään muuta kuin, että nähdään seuraavan videon parissa. Se olisi sitten moi! Moi!